huomio kasautuu paitsi jo harvemmille kirjoille, niin myös esimerkiksi, jos ajattelee sitä, millä tavoin esikoinen saa huomiota verrattuna siihen, miten tämä kirjailija, vaikka uran toinen teos, niin sanottu toisinkoinen saa huomiota, niin siinä on usein aika huomattava ero. Yleisesti ottaen maailmassa aina ensimmäinen ja viimeinen kiinnostaa paljon enemmän kuin siinä välillä oleva, niin siinä sitten voi käydä niin, että ensimmäisen kohdalla kirjailija vähän tuudittautuu sellaiseen kuppulaankin, että tämähän on mukavaa, että puhelin soi ja harvasti päivä pyydetään kommentoimaan jotain niin kuin erilaisia päivän polttavia kysymyksiä radioon, mikä olikaan liity teokseen. Mutta sitten kun se toinen tulee, niin voi kohdata aikamoisen mediahiljaisuuden, mikä monille on sitten hankalaa. Ja yksi huomio vielä kritiikistä tähän mun alustuksen loppua kohden on se, että aikaisemmin kritiikillä oli ehkä sillä lailla suuri vaikutus, että jos vaikka Helsingin Sanomissa sai jonkun todella ylistävän kritiikin, niin se näkyi välittömästi kirjamyynnissä. Siis teokset myytiin saman tien loppuun akateemisesta ja suomalaisesta, mutta nykyään jotenkin tämä yleisökin alkaa olla sen verran jotenkin sirpaloitunut. Me ei enää eletä sellaisessa yhtenäiskulttuurin yhteisen julkisuuden tilassa, eli hyvätkään kritiikit ei välttämättä, tai siis kirjailijan kannalta jotenkin tällä lailla suotuisat kritiikit ei välttämättä tavoita lukijoita. Ja vaikeampi on kirjailijan ja lukijan löytää toisiaan, mikä on myös hyvin suuri ongelma kirja-alalla näinä päivinä.